Olkaa hyvä. Mitä helvetti? 30 €. No joo. Aina. Mä oon hankkinut tällaiset onnen okulaarit. Ja katso nyt. No sitä tammaa ei kovin moni veikannut voittaa. No kyllä se aurinko paistaa risukasaakin. Siltä vaikuttaa. Vittu. Meidän täytyy ruveta käymään täällä useammin. No mun pitää ruveta veikkaamaan sun kanssa kimpassa, jos voitot on tollassa. No paljon sä sitten yleensä oot voittanut? No mä panostan aika maltillisesti. Persuksiin, jonka sinä omistat perhana. Tällainen rahatukko nostaa tunnelman kattoonsa. No paljon sinä sitä on? 30 €. Onneksi olkoon. Kokenut veikkaajakaan ei kovin usein tommosiin potteihin törrää. No Seppo, ei tää nyt oli pelkkää moukantuuria. Seppo, ei. Hei, lata, nyt näin! No niin, Seppo. Ole hyvä, minä tarjoan. Luumukiisseliä. Jaa, kiitosta vaan. Mä en tiennytkään, että täällä voi voittaa tällaisia summia. Pomoja. Kertoimella juoksevat koneet, mitä hattutempuja tekee. Mutta nyt teki. Olisi hyvä, että toit mut tänne, vaikka mä hangoittelinkin vastaan. Hei, otetaan. Jälkiruuaksi perunamuussia. Siis Seppo, ajattele. 5 €. 30 €. Ja nyt me lyödään rahoiksi. Koska on seuraava lähtö? Muutaman 10 vuoden kokemuksen perusteella voin sanoa, että parempi lopettaa. Sitä paitsi Sä ootkin fiksu tyttö. Mitä helvetti? Ja mene sinä aikas kuluksi vaikka hinkkaamaan noita lehtihyllyjä. mä tarkoitin vaan, että ne voittorahat voi kadota sieltä lompakosta ihan yhtä nopeasti, kun ne sinne tulikin. Sun kannattaisi nyt vihdoinkin nauttia siitä, kun sun onnes on kääntynyt. Niinpä. Ehkä se tosiaan nyt on lopultakin mun vuoro. Luumukiisseliä. Vittu. Pervojen. Jälkiruuaksi Miljoona ruusua. Ei muuta kuin lapsien teko. Hei! Asiahan on sitten sillä selvä. Señorita! Kaille. Ne kukat ei ole oikeeta, mä noin sinne huoltamon kukkavaasista. No mitä se sulle kuuluu? Makuuhuoneeseen. No niin.